Moikka ja tervetuloa tähän uudelle YouTube-videolle. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Heinäveden kunnan kanssa. Siellä sijaitsee myös meidän kahvila. Tänään vaihdetaan Rytan kanssa paikkaa kahvilassa. Rita tulee kotiin ja mä menen kahvilaan. Rita on ollut nyt siellä 3 päivää. Mä rupean ihan just tässä pakkaille tavaroita ja hyppään autoon ja hakemaan lapset päiköstä. Nyt Rita on kyydissä. Ihanaa! Päästään vähän nauttimaan perheen aikaa. Lähdäänkö pojat veneilemään? Mä käyn kattoo liivit, onko tuolla? Käyn kattomassa. Pojat, onko kivaa? Ihana keli. Ihanaa on kyllä olla lastenkin kanssa kesäiltaa viettämässä. Nyt kun on ollut muutaman päivän kahviolla vaan, niin on ollut niin ikävä näitä rakkaita. Ja mikä se parempaa viettää tällaista iltaa kuin Suomen parhaimmissa vesistöissä Heinäveden. Täällä on oikeasti niin monipuoliset nämä vesistöt. Ja täällä on itse hei, mä linkkaan alle meidän viime vuoden video, jolla me kuvattiin. Kun me ajettiin veneellä tonne ihan Heinäveden täältä päädystä päätyyn kanavien läpi ja siinä oikeesti hyvin selkeästi näkyviin se, että minkälaiset nämä kanavat täällä on ja minkälaiset veneen mahdollisuudet tänne on veneilijöillä. Ja sitten myöskin tälle mökkiläisittäin, niin kuin me ollaan nyt vähän niin kuin täällä, niin mitkä sään sitten ollaan päästä grillaamaan kotoa. Kohta näette, minkälaiseen paikkaan me mennään. Täällä oli ihan lukemattomia eri vaihtoehtoja, mistä valita. Tunnetusti Suomen parhaimmat vesistöreitit. Kyllä, tästä on oikeesti haastavaa löytää varmaan parempi. Pusa on kääntänyt! Tuolla näkyy se saari, ei ihan kunnolla erotu, mutta siellä se on. Siellä olisi meidän määränpää. Esä! Esä! Huu! Esä! Tuu! Mikä Hese? Isä huutaa. Hese! Ketä sä huuat? Eikö Rose? Ässä! Joo. Wow! Hyvä. Moi. Wow. Pois! Tää on kyllä semmoinen sanoa, että... Luovutus. No. Wow. Oho. Ui. Varovasti. Tää on tämmönen perinteinen luoti. Pala. Jotain pienempi. Keppeen voisi olla ihan hyvä. Faktanurkkaus, Rita Piironen. Fakta numero 1. Heinäveden reitin kanavointi aloitettiin 1800-luvun lopulla ja sen varrella sijaitsee 6 kanavaa. Kapeat, mutkaiset vesistöt, saaristoiset järvenselät ja vanhat kanavat tekevät reitistä ainutlaatuisen. Tästä ohi ollaan ehdetty satoja kertoja veneellä, mutta ei ole ikinä pysähdytty tähän. Jotenkin tosi outoa. Tuosta kun jatkaa tuonne, niin pääsee suoraan sitten Heinävedelle. Ja sitten tuolta pääsee ihan minne vaan oikeastaan. Kuopioon tai Savonlinnaan. Niin. Ja me ollaan itse käyty Heinävedellä monta kertaa tällaista ajettu veneellä. Käykää katsoa tuolta alhaalta linkistä video vuosi sitten, mikä kuvattiin. Siinä näkyy, kun ajettiin veneellä sinne.
oikeesti mietin, että mekin ollaan täällä oltu vuosia niin kuin kuljettu edestakas näitä ja ei olla ennen nähty sitä älyttä, että tässä on tämmönen paikka. No, tämähän on aika uus. Ei tää ollut hirveen muuta. Ei oo. Mutta näitä on Heinäveden vesistö. Varret täynnä tämmösiä paikkoja, koska me ollaan ajeltu aika paljon veneellä tuolla kaukana. Ja tässä on muuten sika hyvät kalastuspaikat. Täällä on siis Juojärvi ja Kermajärvi on niinku isommat järvet täällä. Ja ne on tosi puhtaita, kirkkaita myöskin. Ja on muuten hyvät kalavedet. Kuhaa nousee paljon ja haukeaa. Terve! Kuuluu! Hyvät! Puhutko itsellesi täällä? Täällä on pruuno, ei saa paljon. Hei, tuolla on mustikoita paljon. Oho, eikö juolukoita? Juolukoita. Ota yksi. Yksi. Onko hyviä? Sanoppa Isak, että juolukka. Osaat sä Isak sanoa juolukka? Hei, ota yksi. Peruspruu. Me siis oltais muuten mennyt tuonne, mutta se on varattu nyt, niin ei mennä. Meidän naapurit on tuolla tällä hetkellä grillaamassa. Mä oon ajatellut oikein kauppareissulla sittenkään muita kuin lapsia. Rusinoita ja mitä hedelmätkin. Suolapähkinöitä. Luhettiin peitsi. Tai siis luhettiin sinappia. Rupes vähän ärsyttämään, mutta ei se haittaa. Makkara ei oo kyllä mitään ilman sinappia. Mutta mä ostin just onneksi chili juusta makkaraa, että se on hyvä makkara. Makkara ilman sinappia on vähän niin kuin kahvi ilman maitoa. Emme huhetta. Tää on ruuat syöty. Oli kyllä aika tulinen makkara. Mitä äiti sanoo? Äiti sanoo. Mä. Mitä isä sanoo? Iso sanoo. Mitä Bruno sanoo? Paa sanoo. Mitä Iisak sanoo? Iisaki sanoo. Vum sanoo. Niin. Mitä lammas sanoo? Lammassi sanoo. Mitä susi sanoo? Susi sanoo. Au. Tää harakka. Hakka. Lintu sanoo. No? Lintu sanoo. No mitä lintu sanoo? Lintu. Lapset kyytiin ja menoks. Aika kiva ilma hei. Soudella täällä. Ihan Tyynijärvi. Oletteko ennen tehnyt noita Lumpeen lehdestä tommosia kaulakoruja, mitä me tehtiin ihan lapsena? Toi on niin kivaa. Kuritaan sä kyllä teet niitä edelleen. Mä välillä tein ihan huvikseen. No vitsi, toi oli kiva reissu. No oli. Tämmösiä vesistöjä Heinävedellä on ja tämmösiä unelmapaikkoja on, löytyy vaan tuolta vesistöltä. Kyllä me varmaan 2 kilsaa suorittiin. Mutta vitsi. Oli kyllä siistiä. Nautin. Heippa! Hei hei! Tää on surullisin hetken, kun lapset ja toinen lähtee kotiin. No, kohta on kesä ohi ja saadaan vähän enemmän viettää yhdessä aikaa. Nähdään taas seuraavassa videossa. Muista pistää kanavatilaukseen ja tykkäykset ylös. Ja muista tulla Heinävedellä käymään. Täällä sijaitsee myös meidän kahvila ja paljon muita yrittäjiä. Ja hienot vesistöt. Mutta nähdään taas seuraavassa videossa. Moi moi!